No niin, kyllä se keskimmäinen, eli Keijo, tulee noutamaan poikansa Eetua täältä laiturilta. Tukki on sen verran jytäkkä, vaikka Eetu on tunnetusti ja äsken todistetusti vahva mies. Vielä hänen voimansa ei riitä tuon kokoisen tukin yksin liikuttamiseen. Eli nyt Tukki tulee poikansa hakemaan täältä laiturin nokaan. Onko naru mukana? On. Hyvä, hyvä, hyvä. Ja nyt Eetu siirtyy Tukille ja Tukin vauhti todennäköisesti vähintäänkin kaksinkertaistuu tämän jälkeen. Pidä vielä kahdella, Eetu. Älä hätäily. Tuota. Minä sinä sitten siihen tyypeen, niin sinä menet. Ei tarvitse paikkaa. Ei tarvitse monta kuulosta. Keskellä. Minä otan siellä Tukin leitumassa sen narun sulta. Anna tulla lähemmin. No niin, ja tasapainoa ottakaa. Tulen. No niin, ja nyt on aika harvinainen näky, siinä on kolme sukupolvea kyllä siellä samalla Tukilla. Eiköhän anneta aplodit koko porukalle, että uintikausi alkaa. Kunto on aloittanut uintikautensa jo aamupäivänä. Se on Kainuussa näköjään hieman erilainen tuo työtahti kuin jo tässä vaiheessa, tai että tulee ensimmäinen lepotauko. Kylläpä kyllä. Työs sitä! Pärstän pesulle ja töihin! Joo, herätyksen jälkeen pikkunen siistetty tuokio ensin ja sitten töihin. Ei kyllä paljon näkyy kaunistunut, mutta antaa olla. Jaha. Oho. Paljonko sitä uutolla ikää on, kun tuolla tavalla ruikimalla jo pyrkii tulemaan. Aha. Ja vesi sitten pois kenkin. Noin. Hei! Ja ettei olisi molemmissa kengissä vesi. Ja Keijo tyhjentää nyt molemmat kengät. Aha, ja Unto myös. Myötä tunnosta. Kyllä. Ei vielä. Jaasiko teki jo minulla kiire on, hei! Ja sinne! Välikkohattu tuli rahanpesu tehtyä kyllä ihan. Kaikki voitte todistaa, että rahanpesu on suunnitettu. Sitten oma holoskooppi meri, Keijo tekee myöskin. Jaha. Seuraavana sitten horoskooppimerkki ja kenties pieni arvauskin saa, että mikä horoskooppimerkki mahtaa olla kyseessä. Älä vielä. Ei pitää tasapäin. Joko? Anna mennä. Jaha, ja sitten arvauskin, mikä se mahtaa olla tämä. Horoskooppi. Elikkä tuplavaaka. Siellä aurinkolla hyväinen nainen. Tuleppa tuohon rantaan, niin haetaan sinut tänne Tukille. Aurinko on lasipäinen rouva henkilö sieltä kyllä, Tukille. Tänne.
vai oliko neiti? Mä en ole vaihtunut pekkään. Tämä on ensimmäinen kerta. Ootko vilkastu peiniin koskaan? Semmoinen vanha peini on mihinkään. Ajaa, sama kuin minulla.